Suurinumeroisesti tsekeille, mutta keskushyökkääjä on pallosta. Suomalaisten joukkueiden yleensä on hyvin vaikea pelata otteluita, jotka ennakkoon pitäisi voittaa. Nyt kuitenkin tämä maali helpottaa tilannetta. Siinä pomppiva kiekko maaliin. Saamme tämän hidastuksena. Onko Petri Aaltonen tuo maalintekijä? Vai Mika Alatalo? Tässä sama tilanne uudestaan. Håkensen ei saa tuota kiekkoa haltuunsa, se jää hänen jalkojensa väliin ja takaa tulee Mika Alatalo ja pujottaa kiekko maaliin hänen jalkojensa välistä. Tässä sama vielä hidastettuna. Jonas Hemming tulee siihen voimakkaasti ja takaa tulee Mika Alatalo. Ai sitten vapaa. Kiekkoilla, miten vaan voidaan sanoakin se, niin yhden asian hän on tuonut tänne hyökkäyspäässä. Norja pyrkii pelaamaan. Ei nyt tyypillistäkin on ollut helteessä täällä näissä alkaisimmissa otteluissa, koska näitä vahvoja maita on kaikkia kohdattu. Ja sitten maali voi tehdä monella tavalla. En tiedä, oliko tuo harkittu tuo Rauli Raitasen laukaus. Tietysti Harri Suvanto, kun se oli, joka tuon hidastetun ampuu. Katsotaanpa uudestaan tästä. Suomen toinen maali. Kyllä, maalintekijä on Harri Suvanto. Kiekko tulee hänelle kuin lahjaksi tuohon väliin. Ja minusta melkein tuntuma onnistuu. Ottelu USA:ta vastaan. Mika välillä hyvässä menossa. Ja hän ampuu nyt maalin. Ja kyllä tässä täytyy sanoa, että George Kingstonin ennakkopelko osoittautuu aiheelliseksi. Erittäin helposti kiekko lipuu Mattias Håkensenin jalkojen välistä. Katsotaan tämä tilanne hidastettuna. Hyvä pystysyöttö Mika Välilälle. Ja Välilä kohta siniviivan jälkeen ampuu jäätä. Håkansenin maila on ties missä. Jalkojen väli auki ja tuolta mailan alta maila ei ole lähilläkään jäätä. Ja sieltä se menee. Varsin alokasmainen virhe. Puolustajan maalasta suuntaansa hieman siinä, mutta joka oli Oudolla puolustajan paikalla. Päästi lähtemään ja tässä tulee tuo sama tilanne ja tolppaan. Hän vetää jo maalivahdin pois tilanteessa sillä. Pullolla oli tullut jäälle ja sitten aivan. Täällä pelattu lähikuvassa Trond Magnussen. Vasta 16-vuotias kaveri. Hän on kuitenkin Norja, mikäli numerot eivät muutu. Ja vuotiaalle Norjan jääkiekkoilun suurlupaukselle Espen Knudsenille kiinni pitämisestä aika 7.51 tätä erää, eli 27.50 tämä isku, josta pelaajasta jäähylle lähtee. Menossa sitten Janne Kekäläinen, joka jättää erittäin hyvin Mika Alatalolle, joka pujottaa kiekon yläkulmaan. Hieno henkilökohtainen suoritus, hyvä jättö Janne Kekäläiseltä ja erinomainen rankaisu Mika Alatalolta. Vihdoin ja viimein suomalaiset saivat nyt sitten järjestelmällisen hyökkäyksen aikaa siinä ja nyt pääsi tämä henkilökohtainen etävyys esiin. Tässä tilanne tulee uudestaan siitä pitkä syöttö pakilta tänne siniviivan tuntumaan, jossa Janne Kekäläinen lähtee. Hän jättää jalkojensa välistä, kun hän näkee, että norjalaispuolustaja tulee sitä pois. Ja Alatalo ampuu rauhassa kiekko tuonne maalin kattoon, lähes kattoon saakka. Ja näin Suomi siirtyy 4-0 johtoon. Tilanne uudestaan vielä tästä kulmasta nähtynä. Ja näin Kekäläinen ajautuu maalinurkalle, mutta Alatalo ampuu sen rauhallisesti. Ja näitä tilanteita, tulee kaksi syöttäjää tähän maaliin. Kekäläinen ja Janne Kekäläinen. Sami Nuutinen. Hyvä siirto tuonne Harri Suvannolle paikka, mutta hän pyyhkii pölyt. Säinylä takaa tulee ja hän sitten vetää varmasti. Siellä on ilmeisesti tuolla samassa yläkulmassa reikä sinne ja Mika Alatalo yski äsken hetken aikaisemmin. Tämä oikeastaan on Keijo Säilyläinen paraatipaikka. Hän ampuu ja tekee niitä maaleja, mitä hän tekee sitten kotoissa SM-liigassa, niin hän tekee juuri tältä paikalta. Hän saa sinne kiekon. Kovin onnekkaasti Suomelle kiekko nyt jää, mutta kiekko pomppii nyt suomalaisten mieliksi. Ja Säilylä ja taitavana laukasina ampuu suoraan sinne kiekon. Ja maalivahti on kyllä valitettavasti, hän on täysin poissa pelistä. Hän ei pysty tuolla noin läheltä ammutulle kunnille kyllä yhtään mittarassa lisää. Aivan kuten totesit, jokaisen maali parantaa numero 8 maali. Ja siinä Mika Strömberg menee niin kovalla vauhdilla ohi tästä tilanteesta. Hän on hetken aivan vapaana ja hänen edessään maali on aivan täysin tyhjä. Että mikäli siitä olisi kiekko hän yläputkeen, mutta joka tapauksessa niin nopeampi ratkaisu siitä olisi tuonut varmasti tuloksen. Ja nyt sitten tulee tilanne. Tämän ottelun tyypillinen suomalaismaali sanoisi 2 epäonnistunutta laukausta ja kiekko maaliin. Ja siinä samalla Norjan puolustaja Tommi Eriksen saa jäähy. Ja hän saa henkilökohtaisen rangaistuksen siitä. Hän ottaa 10 minuutin henkilökohtaisen rangaistuksen. Eli hänellä on sitten jotain Igor Bernatoroville
neuvostolle tällaista tuomarilla asiaa ja tässä tilanne tulee nyt uudestaan. Sieltä tulee puolustajan voimakas laukaus, joka epäonnistuu täysin ja siinä sitten Alatalo kääntää hommassa. Ainoa se, että kun syötään ja kummaltakin pois, niin ehkä Suomi nyt pääsee sitä paremmin hyödyntämään tämän tilannetta ja katsotaan mitä tulevan pitää. Sitten tulee erittäin voimakkaasti Henrik Buskoven, antaa Magnussenille ja Magnussen tekee sitten sen Trond Magnussen loppujen lopuksi Suomen puolustuksen, kyllä minä vähän läpsyttelyksi kutsuisin. Edestä kiskaisee aivan tyhjänpäiväisen maalin Suomen kannalta. Ensimmäisen maalin 6-1 tilanteessa. Tässä tuo sama tilanne uudestaan. Magnussenille kiekko. Ja Mika Strömberg on tuo pelaaja, joka ei saa pysäytettyä Trond Magnussen, ja Trond Magnussen iskee ajassa 49, kokonaisaikaa 44. Ensimmäisen maalin. Ja siellä Suomen valmentaja Hannu Jortikka, hänellä on paljon puhuttavaa pelaajille ja varsinkin lajaa tässä lopputilannetta silmällä pitää. Kääntää Paul Christensenille. Hyvä syöttö sitten ja täällä tyhjässä paikassa Magnusson ja Magnusson tekee maalin. Se oli erittäin hyvin pelattu kuvio Norjalta. Hieno maali. Kaikki kunnia Norjalle tuosta. Hyvin pelattiin. Täysin vapaa vaikka Trond Magnussenille, joka poikittain luistelemalla saa Henri Eskelisen liikkeelle ja ampuu Norjan toisen maalin. Siinä Norja pelaa niin kuin oppikirjassa näytetäänkin tämä pelattava. Tässä tulee näitä jälkimmäisiä juttuja, tässä poikittaissyöttö. Pelaajan voimakas nousu keskelle siinä, maalivahti pelataan pois ja tyhjään maaliin hän sijoittaa sitten. Ja se oli Magnussen, joka tämän maalin tekee, mutta siinä tilanne alkaa jo tuolta viivalta, jossa pystytään pelaamaan Suomen 4 kärkimiehet pois tilanteesta 2 nopealla syötöllä ja sitten pelataan taas vapaaseen paikkaan kiekko ja siitä poikittain saakka pelattu tilanne. Ja Norja ensimmäistä kertaa osoitti. Strömberg, kova laukaus. Håkansen hukkaa kiekon. Håkansen hukkaa kiekon, työntää sen peliin. Voi Norjan kannalta halpa maali. Suomelle tietysti riemastuttava. Mika Strömbergin kova laukaus. Håkansen hukkaa kiekon suojuksiinsa. Se tulee hänen suojuksistaan peliin. Ja Mika Strömberg seuraa erinomaisella tavalla tuon laukauksensa, kovan laukauksensa ja tuikkaa irtokiekon helposti maaliin. Tässä tilanne uudelleen. Strömbergin kova lämäri. Håkansen jäihin, hukkaa kiekon tuohon eteensä ja sitten Norjan puolustaja Svein-Erik Nörstebo on liian pesel ja näin Mika Strömberg. Vesa Viitakoski ja tuo ei ole paitsi jo Viitakoski pääsee nousemaan maalille ja tekee kuin tekeekin maalin. Hän harhauttaa maalivahdin. Ensimmäinen kiekko jää Håkansenin suojuksiin, luistimiin. Viitakoski jälleen, niin kuin Strömberg äsken, seuraa hyvin tilanteen loppuun. Kiekko tulee ulos Håkansenin suojuksista. Tässä Viitakoski tulee väkisin. Se jää peliin, se tulee ulos Håkansenin rintapanssarista. 6-2 korjaa nyt numerot